Se, miten Suomi suhtautuu Euroopan talouskuriin, päätetään lopulta tuossa rakennuksessa. Mutta miten EU:n kireä talouslinja vaikuttaa Euroopan kriisimaiden elämään? Tässä on edelleen vyönkiristyksiä vaativan kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n arvio siitä, kuinka Euroopan tulevaisuus ja talous tulee lähimmän 5 vuoden aikana kehittymään. Viesti on selvä. Euroopan talous kasvaa, mutta hyvin hitaasti. Noista kartoista näkyy myös se, että euromaiden työllisyys kehittyy heikosti. Ja aivan samalla lailla käy valtion velkojen kanssa. Valtioiden velkaosuudet pienenevät hitaasti seuraavan 5 vuoden aikana. Täytyy tietysti muistaa, että vaikka ennusteen tekijä onkin IMF, ovat ennusteet aina tavalla tai toisella väärässä. Lopulta kansa ja sen edustajat päättävät.